sinulle tullut? Jaa, siinäpä nyt onkin. Eikö sulla ole helpompia kysymyksiä? Kerrotko Massi sinä itse, että miten sinä olet joukolle tullut? No kun siinä on semmoinen juttu, että kun tämähän on niin aivan selvästi norjalainen mehtäkissa. Joo. Mutta sen äiti ei ole. Joo. Ja se isästä ei oikein tietoa. Ja no sitten se pitänyt niin monenlaista tarinaa noille niin alle 10-vuotiaille, että ne on joku epäilikin, että voiko ne olla totta. Aivan. Mutta se on norjalainen mehtäkissa ja sen tavat sillä on. Joo, eli minkälaiset tavat sillä on? No kato tällä lailla niin, että se on aivan sama mihin minä menen, niin se tulee jäljissä. Niin kuin eläinlääkärinkin vienyt kahdesti. Ei tarvitse koppaa. Se kävelee jäljissä. Se eläinlääkärinkin katsoi pitkään. Ja täällä on mulla kirja, mä justiin luin tuota norjalaisesta mehtäkissasta, niin se on sitä, että se seuraa isäntäänsä. Joo. Joo. Ja sitten on tämmöistä kyllä, että se on kerran kidnappattu. Aha, nyt me Se nyt on se päästiin salapoliisi juonikin tuli. Se on tämmöinen, kun se on mun mukana, mä menin kylälle päin, niin tuolla sillan päässä oli sitten joku nuorisojoukko. Joo. Ja sitten se oli 3 päivää katteessa. Ne otti ne tytöt sen ja vei kotiin. Mutta sekö pääsi ulos, niin se tuli tänne. 3 päivää. Aivan. Ne yritti ottaa hoitolaiseksi. Joo. Niin se kidnappattiin. Joo. 3 päivän jälkeen tuli 3 päivän jälkeen tuli ja me Törmällä Ollin kanssa sitä kahteltiin, että mihin se voi mennä niin. Kun ne uskonut, että se antaa niille tyttöille kiinni, vaan se antoi. Aivan. Joo. Ja Massihan on poika, eikö vaan? On. Joo. Minkäs ikäinen Massi on? Se on 10-vuotias nyt. Ja onko Massi ollut minkä ikäisestä sinulla? Milloin on tullut? Aivan semmoinen, olisiko ollut niin muutama viikon ikää. Sitä aivan pienestä. Onko oliko tämä perhe, mistä tämä tuli, niin Oulaisista? On Oulaisista ja sanoisinkohan mä, mistä ne tuossa. Kerro vaan. No se on tytöltä. Tytöltä, joo. Niin, sillä